Morjensta. Ja hyvää lauantai huomenta. Kello on vaille 10. Piti lähteä tällä pelillä tuonne metsikköön. Kärripeli on siinä ja sahaa ja toinen nikkärri on siellä. Täällä rupesi sataamaan vettä. Kerkesin just tehdä tämän muutostyön tähän. Eli tässähän meillä oli se ongelma nyt. Eli nämä telat oli tässä. Niin tämä vetoaisa täältä ensimmäisestä kärristä, näin tästä, niin tämä tuli tänne kiinnikkeeseen asti. Ja silloin kun käänsit linkku, niin nämä telat otti kiinni ja minua rupesi se ärsyttämään. Eli minä otin vanhan työntövarren, löytyi tuolta meidän varastosta. Minä panin sen nyt tähän kiinni, että siinä on tappi. Tämä lähtee tästä helposti irti, jos tarvii. Mutta nyt ei ainakaan tarvii, kun se nyt on siinä. Ja toisessa piässä on tässä tuota, niin tuosta pystyy sietämään sitä korkeutta siitä. Korkeutta voi säättää. Ja nyt siihen voi panna sitten minkä muun kärrin tahansa tähän vetokittaan. Jos semmonen ilme nööpi, vaikka se mönkijän kärrikin käypi nyt suoraan tuo. Mutta oli tosiaan tarkoitus lähteä mehtään tällä, mutta mitenkä tuonne lähet, kun vettä sattaa? Kyllä mä tiesin, että tänään sattaa, mutta minä ajattelin, että se tullaan vähän myöhemmin, niin minä pesen lähteen. Mutta tästä tuli ihan hyvää tosiaan. En ota nyt pois tätä tästä, kun se kippuu sitten tuonne keulalle. Mutta se on ihan hitsattu, niin kuin näkyy. Ja ihan jopa kunnon saammokin tuli kyllä siihen, että kyllä pyssy. Jos nyt tuo ei tuo sae nyt herkkiä tässä heti, niin. Mutta mieli olisi tehnyt hakkea kuormakokkeeksi. Oli nimittäin tosi mukava nyt, kun se kääntyy melkein linkkuun, niin tämä auttaa nyt meikäläistä aika paljon tässä hommassa. Kun se ei tosiaan käänty, ja aina olisi sitten, kun se telaa, tämä telaa nousi yhtä. Tässä on tämmöinen, no nyt se nousi vieläkin tuosta vähän. Se on vielä kevyt tuo, kun ei ole painoa tulla, niin. Mutta tämäkin nousi, niin tämä otti aina siihen tässä olevaan tankkoon, mikä tuli tieltä nyt. Niin se otti tosiaan kiinni, niin minua rupesi oikeasti se ärsyttämään tosi paljon. Niin sitten oli nämä telat aina kappaleena. Niin. Nyt ei pitäisi olla nuo telat kappaleena ehkä niin paljon, että sillä se siinä voitettiin. Mulla piru, kun olisi ollut satamatta vähän aikaa, niin olisi kuorma käyty näpsäättämässä. Olisi ollut niin mukava nyt, niin tuota näette, että miten se pello on nyt tulla. Mutta katsotaan, jos tässä nyt vähän olisi selkeitä, niin minä en vielä lopeta tätä videota, jos päästäisiin vaikka mehtään tällä samalla videolla. Mutta katsotaan, pysyykköhän kanavalla. Joo, nythän sitä ollaan aakulla. Haastavissa olosuhteissa pölökkyjä hakemassa. Tuosta pitäisi meidän mennä, tuossa on vähän mehtäkonneen painaa, mutta niin tuosta vaan yli, että heilahtaa. Nämä pölökyt kyyttiin tästä ja tuonne päin lähettää sitten. Tuosta koukataan tuonne takaisin tuonne ajouraan. Äsken tuli jo tuosta yli. Se vaan tulla mörniin, se on vaan ihme peli. Nää otan videoja tuosta ylityksestä teille sitten, niin katsotaan. Voi olla, että joutu jopa vinssiä käyttämään, en mä vannu. Tai en oo varma yhtään sitä, mutta se on se ajan murhe, mutta tuosta pitää mennä. Mutta palataanpas kohta. Siitähän sitä pitäis tulla.
Joo. Siitähän sitä vaan yli tultiin. On teillä vähän pahoja paikkoja, mutta en minä tiedä. Ei minun tämä uppoo kengillä tälleen, kumikenkä tänne, että minulle riittää kyllä tämä menemiskyky. Tässä on jo vähän kuormaakin kuitenkin. Tässä saisi olla vähän isommat pyörät tässä, mutta joo. Semmonen kuormahan siitä tuli itseltä. Onko meillä linssissä? Tässä on vähän kostea tämä keli. Mut semmonen kuorma siitä nyt tuli. Monta saanapuuta taas tullut. Tai uunipuuta tai mitään vaan. On niitä kervustellut tuolta. Mutta joo, minä rupean purkamaan tämän kuorman ja lähden sitten kotia kohti. Täällä rupeaa taas vettä sataamaan. On kyllä paita märkä aika mukavasti. Mutta ollaan kuulolla ja uusilla videoilla. Ja kiitos kun olette kahtonut minun videoita taas. Ja palataan asiaan. Ja minun puolesta morjensta.